21-vuotias Petteri Moni, Jyväskylän kenttäurheilija, viime vuoden Suomen mestari ja tilasto 2:51.09 ajalla. Oli alle 23-vuotiaiden EM-kisoissa välierissä mukana. No 400 metrin aidoissa on pakko niinku yhdistää nopeus ja nopeusharjoittelu ja sitten taas kestävyysharjoittelu, ei nopeus, kestävyysharjoittelu siis käytännössä. Ja sitten siinä yhdistyy lisäksi vielä tekninen osaaminen aitojen muodossa, siis aitominen. Eli tavallaan aika monta erilaista palasta, joista se suoritus niinku täytyy koostaa ja missä se harjoittelu täytyy koostaa. 400 aidoissa on 10 aitaa ja ennen kilpailua mietitään, että minkälaisella taktiikalla ne aidat sitten juostaa, että käynnissä se välijuoksu juostaa aina tietyllä määrällä askeleita. Mulla se on tällä hetkellä tai tähän asti ollut 14 askelta puoleen väliin asti, eli 5 aitaa, aitaväliä 14 ja sitten siitä eteenpäin 15. 14 tarkoittaa käynnissä sitä, että joka aidalle vaihtuu aitova puoli. Ja sitten 15 on se, että mennään koko ajan sama jalka edelleen. Jos sä tulet niin loppusuoralle ensimmäisenä, niin se on niin huomattavasti vaikeampi tai ainakin itselle juosta siinä vaiheessa, koska sitten se menee ehkä vähän sellaiseksi varmistelemiseksi tai on mennyt. Sitten taas jos tilanne on sellainen, että sä ikään kuin ajat takaa sitä kärkimiestä siellä, niin kyllä ainakin itsellä jotenkin toimii huomattavasti niin fiksummin ja paremmin polla siinä vaiheessa. Et silloin tavallaan ei lähde mitään varmistelemaan, vaan vetää niin ihan niin täysiä loppuun asti. Ja tavallaan voi ottaa vähän niin kuin riskiä, mutta yleensä kyllä myös niin kuin maksaa takaisin se, että ottaa niin kuin vähän riskiä. No kerran on tosiaan kaatumisen takia keskeyttänyt, mutta ei ole kyllä ollut. Itse asiassa se kisa oli, missä just sitten kaaduin, niin se oli tietyllä lailla sellainen, että huomasin, että ei niin kuin vaan oikein pääse mihinkään. Ja sitten siinä tuli tietyllä lailla sellainen herpaantuminen, jonka jälkeen sitten törmäsin aitaan silleen, että kaaduin. Se on ehkä ainoa sellainen. Et kyllä yleensä niinku se keskittyminen on niinku aika totaisesti siinä hommassa. Niin mistä se herpaantuminen sitten johtuu? Siitä, että huomasi, että ei vaan kulekaan ja ei pärjääkään sillä lailla, kun oli niinku etukäteen ajatellut. Kato, kun sä hyppäli. Joo, se meni ihan hyvin. Lähetkö tekemään kauden kärkitulosta? Totta kai. Ainakin omaa, eikä se tää kukaan kärkitulos ole sen kummempi. Lähde 2 sekuntia, meillä on alla. Tuntuu ainakin ihan. Ja varpaista tulee mennä. Kyllä se aika pitkälti kisatilanne on se, että sä teet ne sun rutiinit, mitä verryttely, siihen kuuluu aina tietyt asiat. Ja sen jälkeen esimerkiksi jos on isompi kisa, niin on calling, ja sen jälkeen on niin kuin aika selkeästi kuitenkin, että mitä sä sen jälkeen teet. Aika enemmän tässä ottaa hermoa ja keskittyä. Se on musta hyvä pitkään näiden viikkareiden kanssa, kun voi. Sä oot siellä callingissa, sitten sä pääset sieltä kentälle. Kun sä pääset siihen omalle radalle, sä laitat telineet, kokeilet pari mallausta ja sen jälkeen otteet vaan sitä pillimiehelystä ja paukkuu. Et ei siinä kauheasti niin kuin, sillä lailla ainakaan itse en kelaa ihan hirveästi sitä, mitä asioita enää siinä vaiheessa. Mikä fiilis? No, alkoi se olisi tullut kovempaa, kun Eermo tuli sen kovempaa. Vähän hävettää, että joutuisi lopussa. Onneksi tuli loppu aika hyvin. Lupaa hyvä ainakin sitten oikealle matkalle. 300 aitoihin tai 40. Thank you.
tänään luvassa? Vähän happoja jalkoihin. Kohtaa, tuleeko laatta tällä kertaa. Aika usein tämmöistä kyllä on tullut. Kohtaa, miten käy tänään. Mitä sä vedät? 300-250. Otetaan kropasta irti se, mikä sieltä vielä lähtee. Taistellaan niitä happoja vastaan. Että sinällähän se ei kuitenkaan kestä niin hirveän pitkään, jos vertaa esimerkiksi on kestävyysjuoksu. Että siinä kuitenkin mennään sillä, raastetaan niin kuin pahalla ololla pitkään. Useampi kierros kuitenkin voi mennä. Että tuntuu ihan hirveältä, mutta että tuo nyt on sinällään kuitenkin niin lyhytkestoinen suoritus, että siinä ei kovin kauan kerkeä tuskailla. Heti kisan jälkeen yleensä pakarat ja takareidet on niinku, huomaa niinku sieltä, että sinne se happo on niinku tullut. Mutta sitten niinku hetken päästä se happo vielä niinku nousee sen suorituksen jälkeen ja ehkä jommoinen joku 3-5 minuuttia sen suorituksen jälkeen, niin on ehkä semmoinen huonoin olo, voisi ajatella. No, jos ei ole pitkään aikaa niinku vetänyt mitään kunnon happoreineja, niin yleensä siinä ekassa ainakin niinku laatta lentää sitten. Vetää kunnolla hapoille. Mä kuitenkin saan yleensä sen verran hyvin irti, että siellä niinku hapot nousee korkealle, jonka kautta sitten varmaan se oksennus yleensä tulee. Mutta sitten esimerkiksi viime kesänä, niin ainoastaan viimeisessä kisassa oksensi, että silloin kun aloittein 400 metrin juoksua oikeastaan 18-vuotiaan, niin silloinhan se oli oikeastaan niinku joka kisan jälkeen, että se lensi saman tien saajettiin sitä roskista siellä kisan jälkeen. Nykyään vähemmän, kuitenkin selkeästi. Mä oon piikkarin hieki. Takareet pakarat aika hyvillä hapoilla. Niin se kuuluukin. Oikeisiin paikkoihin meni. Ei oksa. Ei ainakaan vielä. Ei oo kyllä oikein semmonen olo. Ei varmaan saa niin hyvin irti. Ei vielä nuolasta niinku tipaata. Se vaan sieltä tuli. Se nyt sitten, jos se tulee, niin se tulee ja se nyt vähän niin kuuluu asiaan. Ei se ole mikään jännittämisen aihe kyllä ainakaan mulla. Sitä toivotko sä, että se tulee, että niin kuin jossain, tietäis, että on saanut niin kuin hyvän tuloksen? Ei välttämättä, koska ei se tulos niin kuin siitä kiinni, että saa oksennuttua vai ei, mutta että totta kai, jos on oikein semmoinen niin kuin huono olo juoksun jälkeen, niin kyllä se niinku helpottuu huomattavasti nopeammin sitten, jos sen niinku oksennuksen vetää siihen. Joku niin saattaa olla, että taistelee sitä vastaan 3 varttia ihan silleen, pää on kipeä ja uimaa vaan ja ei oikein niinku pysy mitään tekemään, joutuu vaan makoilemaan. Ja siinä vaiheessa mun mielestä ainakin helpompi on se, että sen 5 minuuttia ensin siinä keräilet itseäsi, sen jälkeen käyt laattaamassa ja sitten vähän verryttelet, niin se on 20 minuutissa helpostikin ohi. Kommentti. Nyt tuntuu ihan hyvältä. Voisi sanoa, että siis kyllähän tämä yleisurheilu ainakin omalta kohdaltani niin on melkoista niin kuin loukkaantumisten kanssa semmoista tasapainoilua ja kikkailua kyllä, että on ollut kyllä sitä sun tätä, että polvea on ja on nilkkaa ja jalkaterää ja lähentäjää ja kyllä ne vaan niinku ikävä kyllä kuuluu aika pitkälti tähän hommaan. Koko ajan kuitenkin sen verran äärirajoilla mennään kropan kanssa. Aika paljon joutunut myöskin harjoittelua sitten niinku muokkaamaan niiden mukaan, että mitä milloinkin pystyy tekemään. Mä hyppäsin niinku pituutta ja kolmiloikkaa päälajina niin 17-vuotiaaksi asti. Mut sitten mulle tuli hyppäjän polvi ja itse asiassa samana kesänä sitten revähti vielä lähentäjäkin kolmiloikkasuorituksessa ja sen kommi en oo kolmiloikkaa itse hypännytkään. Hyppäjän polvi leikattiin sitten seuraavana vuonna ja oikeastaan niinku sitä mukaan niinku siirryin sitten juoksuradalle enemmän. Pikajuoksuahan mä oon niinku tehnyt myöskin koko ajan siinä samalla kun on hyppinyt ja aitojakin juossut niin kuin juniorina aina 17-vuotiaaksi asti ihan niin kisoissakin.
mun ura on muutenkin aika pitkälti ollut loppupeleissä sitä, että aina niin kuin tehnyt sitä lajia, missä on parhaiten pärjännyt. Et ihan silloin juniorina se oli silleet pikamatkat, sitten se siirtyi hiekkalaatikolle ja siitä sitten taas juoksukatalle ja vähän niin kuin pidemmälle matkalle. Ja tällä hetkellä se sitten on yleensä aidat, koska se on tällä hetkellä se, missä ehkä koen, että parhaat mahdollisuudet on päästä myös kansainväliselle huipulle. No viime kesä kehitystä siis tuli, juoksin nelosella, siinä paransin selkeästi ennystä noin puolisen sekuntia. Se oli erittäin hyvä juttu, mutta sitten se ei aivan niinku realisoitunut kuitenkaan niin hyvin aidoissa. Että aidoissahan paransin ennätystä vaan reilun kymmenyksen. Toisaalta kuitenkin aidoissa onnistuin juoksemaan sen EM-rajan alle, joka oli sinällään tosi tärkeitä sadassa, että sadassa rikoin sen. Se voi olla vielä tärkeä juttu, jos esimerkiksi ei alkuvihaista pysty vielä sitä juoksemaan, niin se EM-raja on kuitenkin jo tehtynä. Kuitenkin onnistuin voittamaan Kalevan kisoissa, se oli hieno juttu. Ja EM-kisoista niin onnistuin tekemään parhaat juoksut siellä, että melkein pääsin finaaliin, enää olen päässyt finaaliin ja olin 10, siis 2-2 EM:issä. Se on tällä hetkellä kuitenkin uran paras meriitti, ainakin itse koen tällä hetkellä silleen. Sinällään se oli ihan suht onnistunut kesä, mutta tulokset olisi voinut pikkasen kovempia olla. Toisaalta sitten taas kun ajatellaan pitkällä aikajänteellä, niin ensi kesälle on enemmän parannettavaa. Ja nyt hallikaudellakin siis tulokset on ollut ihan kohtuullisia, että pystyin parantamaan 60 vähän ennätystä ja kakkosella pitkällä lailla paransin ennätystä ja lyhyellä lailla juoksin ihan ennätyksen tuntumaan ja nelosella pystyin parantamaan jo aika paljonkin ennätystä, että se oli oikein positiivinen. Aika vähän kisoja tähän hallikauteen taas niin kuin kerkesi tekemään, mutta että niinhän se aina on. Se on vähän aina semmoinen tsekkaus, että missä mennään tähän hallikauteen. Vahvuuksiksi mä kokisin sellaisen niin kuin luontaisen kimmosuuden ja nopeuden, ehkä myös voimapuolen kyllä, että muhun aika hyvin kuitenkin tarttuu voima. Ja sitten tietysti se luontainen hapeotto, mikä nyt on tutkittu, niin se on oikeasti sitten vahvuus myös. Ja toki myös asenne, että on asennoitunut kuitenkin tekemään töitä. Se on ihan luontaisesti mulla vaan korkea se hapeotto, että sekin voi tietysti vaikuttaa siihen, että ei ole tarvetta tehdä niin paljon sellaista aerobiaa ja kestävyysharjoittelua, koska se luonnostaan on jo hyvä. Toisaalta sitten taas siitä pystyisi tekemään itselle suuremmankin vahvuuden varmasti, jos sitä kehittäisi vielä lisää. Luontaisesti se hapeotto mulla on korkea. Sitten heikkouksiksi niin, tai semmoiksi kehitettäviksi alueiksi, niin näkisin selkeästi varmaan sen nopeuskestävyysharjoittelun ja myöskin sellaisen niin kuin lajinomaisemman harjoittelun, että enemmän ihan pelkästään siihen 400 aitoihin tähtäävän harjoittelun. Itse asiassa olin 12, kun Hanna rupesi mua valmentamaan, eli nyt olen 10 vuotta valmentanut, mikä on tietysti aika pitkä aika puolet mun elämästä melkein. Ja se on niin kuin sama valmentaja valmentanut, siinä on ehdottomasti hyvät puolet. Ja sitten varmaan voi olla jotain huoneenkin puolia. Että hyvä tietysti se, että tuntee aika hyvin ja pystyy niinku sanomaan asiat niinku suoraan ja pystyy kertomaan niinku asioita silleen, miten ne on ja miltä itse tuntuu. Helppo niinku ottaa yhteyttä silleen aina asiasta kuin asiasta. Ja pystyy niinku sumplimaan jotain muitakin aikatauluja aika helposti ja näin. Oh.
toisaalta siinä on sitten taas se, että tietysti varmasti valmentaja, kun pitkään katsoo samaa urheilijan tekemistä, niin tietyllä lailla myös sokeutuu siinä silleen, että ei pystykään ehkä antamaan niin hyvin vinkkejä johonkin asiaan, kun tavallaan katsoo, että no okei, toi nyt on hiottu tuo asia jo sellaiseksi, niin kuin, mikä se hänen mielestään, niin kuin, hänen näkemyksessään niin kuin on se oikea tapa. Me ollaan siis 12-vuotiaasta olen Petterin tuntenut. Hyvin on oppinut tuntemaan, mutta on myöskin oppinut siihen Petterin myöskin toisen suuntaan tuntemaan sitten minut sillä tavalla, että mun mielestä meillä on aika semmoinen avoimet välit, että Petteri aika hyvin niin kuin omaa harjoittelua tulkitsee ja sitä mitä vaatii, eli hän ajattelee ja osaa myöskin sitten sanoa omat mielipiteensä, mitä vaatii, mikä on ehkä liikaa. Toki niin kuin ihan niiden mukaan ei aina mennä, mutta ajattelevainen ja tunnollinen. Ja koko ajan enemmän ja enemmän Hanna myöskin kysyy multa, että miltä sinusta tuntuu tämä, että kummi olisi parempi. Ja vaikka ei kysyiskään, niin monesti mä saatan kyllä silti sanoa, että miten musta tuntuu, että niin kuin tässä vaiheessa kannattaisi edetä ja mitenkä, niin kuin, miltä musta tuntuu, että olisi parempi esimerkiksi joku kisaan valmistautuminen, että näin päin nämä treenit vai näin päin ja missä kohti on lepopäivä. Yleensä noin niin pääasiittain me ollaan semmoista viikkorytmiä niin harjoitettu, että peruskuntakaudellakin esimerkiksi on noin 8 treeniä, viikossa 8-9 treeniä. Ja aina niin perusviikkoon kuuluu kuitenkin 2 lepopäivää, eli keskiviikko ja sunnuntai yleensä ne 2 lepopäivää. No aika pitkälti kuitenkin tehty vielä tähänkin päivään niin hyvin semmoista niin kuin, tavallaan yleisluontoista harjoittelua tai sellaista, että periaatteessa samalla harjoittelulla pystyy pärjäämään suht hyvin varmasti pika-aidoissakin ja vaikka kolmilaukassa ja pituusypyssä ja tolleen. Tietysti niistä nyt ei ole semmosia lajiharjoituksia ollut, mutta että mä teen tässä nyt rinnallevetoa ja kehittää voimia ja räjähtävyyttä ja sellaista. Ei ihan kauhean lähellä tuon 400 aitoja vielä on, mutta jollain sitä voimaa on saatava vähän tuonne reisiosastolle ja persuksiin. Enemmän näin, mutta ei vetää selällä, vaan jaloilla kuitenkin. Voimapuoli mulla on suhteellisen hyvää jo tällä hetkellä kyllä, että niin kuin suhteellinen voima on jo aika hyvällä tasolla. Jossain rinnallevedossa, mutta sitten toisaalta taas, tämäkin riippuu niin paljon siitä liikkeestä, että rinnallevedossa on tehty aika paljon, toisaalta sitten joku kyykky, niin siinä varmasti on aika paljon vielä kehitettyä niin jalkojen, ihan puhtaassa jalkojen voimassa. Teillähän on se ryhmäharjoittelu aika vahvasti esiin. Joo, mä oon harjoitellut siis Sanasalan Juho ja Hovisen Even kanssa, niin no lukiosta asti siis silleen yhdessä. Ja alunperinhan se oli silleen, että mäkin hyppäsin silloin vielä kolmiloikkaa, mutta sitten se laji on vaihtunut tuohon 400 aitoihin pikkuhiljaa tuossa, mutta että edelleen sitten tehdään jonkin verran samaakin treenejä. Ja silleen varsinkin sitten, että ainakin niin kuin alkuverryttelyt pystyy tekemään yhdessä ja jotkut alkuverryttelyn jatkeet ja tällaiset pystyy tekemään ja puntilla aika pitkälti samoja liikkeitä kuitenkin. Mut sitten taas jotkut vetoharjoittelut niin, ja juoksu muutenkin, niin totta kai niissä on sitten jo eroja. Mitenkä tänään skulaas? Aika hyvin. Eilen oli aitareeni, jossa pääsi ihan flowhun. Se oli kyllä vieläkin vähän päällä. Arvet tuli ihan mukavasti ja kyykytti aika terävästi kyllä. Positiivisella fiiliksellä. Tämä on aika sormenmurtu, kun se tulee väärin.
olisihan se niinku parempi, jos siinä olisi saman lajin tota edustajia, että siinä olisi jotain 400 metrin juoksijoita esimerkiksi samassa ryhmässä. Totta kai silloin esimerkiksi vetoharjoitteluihin niin saisi paljon vaan niinku enemmän sparrausta sitä kautta, ettei niitä tarvitsisi vetää sillä itsekseen. Mutta sitten toisaalta koko ajan kuitenkin enemmän myös leireily etelässäkin, niin siellä yleensä kuitenkin on sitten, ei sinne koskaan niinku itsekseen lähde, vaan siellä on muitakin sitten 400 metrin juoksijoita esimerkiksi, niin niiden kanssa pystyy vetämään leireillä sitten kuitenkin ne vetoharjoittelut esimerkiksi. Kyllä sitä, niin jos ajattelee itse, että mikä on, kuka on, niin kyllä se varmasti rakentuu aika paljon myös sen ympärille, että on urheilija. Väkisin, koska se näkyy aika paljon arjessa ja kaikessa oikeastaan mitä tekee kuitenkin, että joku elämäntavat ja muut, niin joutuu kuitenkin tekemään, siis järjestämään sen mukaan, että joku syöminen esimerkiksi, että miten syöt terveellisesti, muuten miten käyt vapaa-aikaa, palveleeko se sun harjoittelua, kilpailua, näetkö sä jonnekin kuppilaan joskus edellisenä päivänä seuraavana päivänä on kisaa, niin et sä ehkä lähde sinne. No totta kai urheilussa, jos oikeasti tosissaan urheilee, niin joutuu joista asioista luomaan silleen, että tietysti vähemmän aikaa jää sitten siihen niin kuin muualla kavereiden näkemiseen niin sanotusti. Ja mitä siinä nyt vois sitten muuta tehdä, mutta ei itsellä ainakaan silleen, että mitä mä sitten tekisin, jos mä en urheilisi. Että ei siinä nyt koe silleen, että hirveän monesta asiasta jäisi kuitenkaan paitsi. Se päin, miten mulla on paremmin päin, eli oikealla ponnistaen, niin on, siitä on etua aitoa niin päin 400 metriä aidoissa, että helpompi aitoa sillä lailla, että ponnistaa niin täällä ulkojalalla tavallaan sisälle päin kaarteessa, kun että aitoisit silleen, että ponnistaisit vasemmalla jalalla, jolloin sun ponnistus menee ikään kuin ulospäin sieltä kaarteesta. Silleenkin päin aitaminen on tietysti mahdollista ja kyllä niin kuin monesti joutuu tekemäänkin, mutta että parempi on mennä tolleen. Pientä puolieroa on joo, koska olen pienenä aina aitonut, niin kuin, että oikea jalka ponnistaa, mutta sitä on aika paljon saatu kyllä pienennettyä sitä puolieroa, että tällä hetkellä, jos sä aitat drilleissäkin, niin sen pystyy vielä huomaamaan, mutta se on jo aika hyväksi saatu kyllä se toisenkin puoli aitominen, että se ei ole sillä lailla mikään niin kuin iso ongelma kyllä ajatellen saa aiteen. Running hurdles, run over by tractor. Jos takasuoralla esimerkiksi myötätuuli, niin silloin se on helpompi mennä ne 14 ne välit ja silloin voi myöskin ehkä mennä niin kuin pari aitaväliä enemmän myös 14 askeleilla välejä. Sitten taas jos on vastatuuli, niin silloin ei kannata ahnehtia sen suhteen, että sitten vedetään minimimäärä 14 ja sitten siirrytään siihen varmaan 15, että pääsee aitumaan niin kuin paremmin päin. Et se päätös siitä taktiikasta tehdään sitten silloin, kun tullaan kilpailupaikalle. Että haistellaan ne tuulet ja katsotaan, että minkälaiset on. Ja sitten päätetään, että okei, mä juoksen tällaisella taktiikalla. Totta, aina vaan tuulee. Se tuulee ja nyt tuntuu, että se ei ole nyt yhtä avuksi, mutta vähän se jää niin kuin just aidalla liian, että se ponnistit liian pystyyn. Myötätuuli vai vastatuuli takaisin? Myötätuuli ehdottomasti, että kyllä se loppu on joka tapauksessa vaikeeta, on siinä sitten vastatuuli tai myötätuuli siinä loppusuoralla, että ihan ne olosuhteet olisi sellaiset, että olisi suht hyvä myötätuuli siellä takasuoralla ja etusuoralla ei hirveästi vastasta, mutta että semmosia aika harvoin varmasti tulee. Tuuli on kyllä perseistä. Halliin. Niin, no voisi olla kisa sittenkin tommoinen. Kyllä joo, se on juuri. Tähän asti ainakin on tullut silleen, että se toinen aita tulee, joka on vielä niin kuin kurvissa, niin on tullut niin kuin tavallaan väärinpäin, eli niin kuin vasemmalla ponnistaen. Niin se on ollut sellainen ehkä vaikein aita, loppusuora aito, ja jos nyt ei lasketa, niin nyt on aina vaikeita tietysti. Yleensähän sitä ajatellaan, että se on kiinni aerobiasta, että miten paljon on tehnyt semmoista vähän niin kuin kestävyystyyppistä harjoittelua.
että miten hyvin pystyy palautumaan ja miten hyvin pystyy niin kuin jaksamaan juoksemaan useampana peräkkäisenä päivänä kisajuoksuja. Mutta että itselle semmoista vahvaa aerobista pohjaa ja kestävyysharjoittelua ei oikeastaan ole. Mutta siitä huolimatta pystyn aika hyvin juoksemaan peräkkäisenä päivänä niin kuin kovia vetoja. Kyllähän se esimerkiksi arvokisoissa kuitenkin, jos lähdetään finaalipaikkaa tavoittelemaan, niin kuin yleensä lähdetään kuitenkin, niin siinä tulee 3 juoksua peräkkäisenä päivinä yleensä ja siinä pitää jaksaa kuitenkin juosta jokainen juoksu oikeastaan täysiä. Että ellei ole sitten niin kova jo, että on varaa alkuerissä pikkasen varmistella, mutta aika harvalla loppupeleissä on semmoisen varaa. Sitä niin kuin voisi olla ihan hyväkin urheilija, kun olisi koko ajan rikki. 3 revähdystä. 2 kertaa reisiä. Vielä vasen pohja oikein pahasti revähdystä. Ei ole helppoa. Sitten oli selkäni kannut siellä kipeät. Miten on kaikin puolin mennyt? No, ei ole kyllä mennyt niin kuin ihan suunnitelmien mukaan, että silloin hallikauden jälkeen mulla oli loukkaantuminen tuon varpaan kanssa. Mä olin 2 kuukautta siinä ihan juoksematta, joka kyllä asetti aika paljon haasteita tuohon kevääseen, mutta suht hyvin kuitenkin siitä on pystynyt rakentamaan siitäkin huolimatta. Että jos viime vuonna mä olin aika kovassa iskussa jo Portugalissa eteen leirillä tuolla huhti-toukokuussa, niin tänä vuonna vasta pääsi juoksemaan siellä huhti-toukokuussa. Että siihen nähän kyllä ihan ok kunnossa, mutta... No EM-kisoihin tavoitteeksi on laitettu se välieräpaikka. Ja ehjillä hyvillä suorituksilla niin toki on mahdollista, toki vaatii sitä, että sinne pystytään myöskin juoksemaan sitten sinne ennätyksiä sitten EM-kisoissa. Kyllä kaikki tehdään siihen, että siellä kaikki olisi mahdollista sitten. Kun rupesi olemaan vähän niin kuin hajulla, että tonne voisi päästäkin ja kaikkea, niin... Silloin mä olin tavoitteeksi, että juoksen kesän parhaat juoksut siellä ja pääsen välieriin vähintäänkin. Finaalipaikka voi olla taas jo aika kiveä alla, mutta se välieräpaikka, pidän sitä kyllä ihan realistisena. Lähet sä hakea kovia päänahkoja? Totta kai, siinä samassa. Sinnehän ei kovin huonoja kavereita edes pääsekään, niin jokainen päänahka siellä on kuitenkin ihan suht kova juttu. Kisasunnuntaina. Mikä kisa on? Tampereen Eliitit. Neljänsä aidat. Ihan hyvä kisa tulossa. Näytät sä siellä kukaan kuningas? Totta kai. No kuka se on? Mitäs sä nytten teet? Tässä laittelen piikkarat jalkaan.